Tämä on kertomus Mulanista, arvostetun kiinalaisen soturin tyttärestä. Hän eli 800 vuotta sitten Tongpun lähellä olevassa pienessä kylässä, köyhässä Etelä-Kiinassa. Siellä ihmiset uskoivat suureen lohikäärmeeseen, joka pystyi sulattamaan lumet Himalajan vuorilta. Niin se hallitsi ihmisten elämää, koska heille vesi oli elintärkeää. Siltä ainakin tuntui. Sade loppui. Hei Mulan! Muista omena ystävällesi. Sieniä. Onpas isoja. Mitä nyt? Hei! Au! Au! Panda! Nyt pudotin sienet senkin hölmöö. Ei se ole mikään hattu senkin hupsu. Tässä oikea hattu oikealle ystävälle. Ja? Omena nälkäiselle ystävälleni. Hei, sinä huijasit taas. Otan sinut kiinni. Hei, pandaa! Näytätpä hassulta. Ei sinun olisi tarvinnut mennä veteen pesemään omenaa. Kerron sinulle tarinan, kun istumme tässä. Tiedätkö, panda, rakas ystäväni, mistä pandat tulevat? Toin mukanani siitä oikean mielenkiintoisen kirjan. Luenko sinulle? Kauan, kauan sitten, hopeisen kuun ja kultaisen auringon aikaan. Hopeisen kuun ja kultaisen auringon maassa eli mustia ja valkoisia karhuja, jotka olivat maailman onnellisimpia karhuja. Mustien karhujen mielestä mikään ei ollut ihanampaa kuin katsella taivasta ja laskea tähtiä. Mutta kun tähdet hävisivät, tuli mustien karhujenkin hävitä, koska silloin tulivat esiin kultaisen auringon maan inhottavat, kaameat, pahat, rumat ja kaikkein vaarallisimmat valkoiset karhut. Valkoisten karhujen mielestä ihaninta oli seurata perhosia ja haistella kukkasia aurinkoisena päivänä. Mutta niiden tuli hävitä, kun aurinko laski, koska silloin tulivat esiin inhottavat, kaameat, pahat, rumat ja kaikkein vaarallisimmat mustat karhut. Eräänä päivänä, kun karhut leikkivät piilosta, ajatteli musta Panlee-karhu. Olen laskenut kaikki tähdet, vaan yhtä en näe. Joku toinenkin odottaa aamun tähteä niin kuin minäkin.
Se on valkoinen karhu, joka ei ole ollenkaan ruma. Se oli Liita. Kaunis ja kiirtävä kuin aamun tähti. Päivä ei ole tärkeä, yö ei ole tärkeä. Ei musta eikä valkoinen, mutta rakkaus on tärkeä. Ainoa asia, jolla on merkitystä. Rakkaus ei erota värejä. Pan Li ja Liita elivät onnellisina elämänsä loppuun asti ja niin ovat pandat saaneet alkunsa. Hassu peilikuva. Panda, katso! Se olen minä Haarnis kanssa. Äkkiä, katso nyt. Näytän ihan aikuiselta soturilta. Minä näin sen. Panda, minä näin sen. Minulla oli haarniska ja kypärä päässä. Kuuletko? Hei hei, Panda. Minun pitää mennä kotiin. Olen jo myöhässä. Mulan. Tulet aina myöhässä. Nyt ruokasi on taas ihan kylmää. Älä enää katsele sitä haarniskaa ja syö. Arva, mitä tänään tapahtui, isä. Myöhästyit, mutta jos syöt kaiken, saat ehkä anteeksi. Minusta hänen pitäisi leikkiä. Tiedätkö mitä, isä? Kun istuin lammella ja katsoin peilikuvaani vedessä, näin itseni haarniskassa ja olin kuin oikea vaarallinen soturi. Oletko varma? Olivatko silmäsi auki? Mutta isä! Kuuntele tarkkaan. Monta vuotta sitten isäni kertoi minulle tällaisen vanhan sanonnan. Kun odotat ratsastajaa, sydämesikin kuulostaa kavion kapseelta. Ja pelkkä haarniska ei tee soturia. Sinä yönä Mulan ei saanut unta. Hän ajatteli koko ajan peilikuvaansa lammessa ja soturin elämää. Voisiko lammen kuvalla olla syvempikin merkitys? Varovasti hän tuli alas ja siellä se oli. Kaunis, jännittävä. Voisiko hänestä tulla soturi? Saisiko hän joskus tuollaisen medaljongin? Tulkaa lapset! Tulkaa suuret soturit! Vain paras voittaa palkinnon! No, hei pölkkypäät! En ole mikään maalitaulu! Arvaa mitä, isä. Ymmärsin eilen illalla, ette ottanut tosissaan sitä, mitä lammella tapahtui. Ehkä se olikin vain unta. Ja haaveilin joskus olevani suuri soturi. Niin kuin sinä. Uni ei toteudu muuta kuin heräämällä. Jos haluat saada sen selville, tule mukaani. Jaaha, päivää, kenraalihua. Teettekö meille kunnian ja ammutte? Ei kiitos. Tällä kertaa kunnian saa tämä pieni suuri soturini tässä. Taskusoturi! Älä nyt palasta ampua syömäpuikoilla! Nyt saatte nähdä, miten tulee ampua. Hei, tässä niin menee kauemmas! Saatte nähdä. Odottakaa vain. Antakaa niiden vain nauraa. Luulen kyllä, että hymyt hyytyy, kun he näkevät, kuka voitti palkinnon. Voima ja taito eivät riitä voittamaan. Halu osua maaliin on myös tärkeä. Katso, mitä minä voitin. Ajattele, Panda.
Isä, hän ei edes onnitellut minua. Ei hän sanonut mitään. Panda, älä syö sitä! Kenraali Hua! Kenraali Hua! Täällä on joku! Kenraali Hua! Minulla on teille tärkeä viesti keisarilta! Tässä. Juo tämänin tokenet. Ota ihan rauhallisesti. Katastrofi! Nyt on tapahtunut katastrofi. Keisarikunnan eteläosassa on puhjannut sota. Kapinalliset polttavat kaiken maan tasalle ja tappavat asukkaat. He yrittävät myös tappaa hyvän keisarimme. He syyttävät häntä maata vaivaavasta kuivuudesta. Lohikäärme ei enää sulattanut Himalajan lunta, ja pellot kuivuivat kuivumistaan. Samaan aikaan mahtava kenraali Paha Lii ja hänen kapinallisensa riehuivat Etelä-Kiinassa ja tuhosivat kaiken matkansa varrella. Hän halusi syöstä keisarin vallasta, vaikka koko maa muuttuisi taistelutantereeksi. Mulanin isä oli aikoinaan ollut kuuluisa soturi, ja keisari pyysi häntä tulemaan apuun. Vielä kerran. Vuodet ovat saaneet minusta otteen. Voimani on kadonnut. Isä, anna minä menen. Ei, olet liian pieni. Älä huolehdi, isä. Kyllä minä pärjään. Itsekin sanoit, että sydän on joskus voimakkaampi kuin lihakset. Jippii! Se onnistui! Minusta tulee lohikäärmetaistelija. Ei siksi niin vain tulla. Isä, haluaisin kuulla lohikäärmetaistelijoiden ritarikuntaan. Haluan taistella rinnallasi ja säilyttää perheen kunnian. Vain rohkeimmat yrittävät ja vain parhaimmat saavuttavat sen. Niin vanha soturi opetti tyttärelleen Mulanille kaiken, minkä hän tiesi aseista, taistelulajeista, rohkeudesta ja sisukkuudesta, ja kertoi hänelle kokemuksistaan soturina. Kun oppiaika oli ohi, Mulan oli valmis ja hän ilmoittautui keisarin armeijaan. 12 vuotta hän osoitti hirveässä sodassa rohkeutensa ja kykynsä. Mieheksi pukeutuneena hänet nimitettiin kenraaliksi,
niin kuin hänen isänsäkin oli. Mutta keisarin joukot heikkenivät päivä päivältä, niin kuin kuivuudesta kärsivä maakin. Monet sotilaat karkasivat ja liittyivät kapinallisten puolelle, joita johti ilkeä kenraali Paha Li. Yhä useammat uskoivat hänen kertomustaan siitä, kuinka vesi olisi loppunut sen takia, että suuri lohikäärme piti keisaria kyvyttömänä. Sotilaat, älkää laskeko aseita. Pysykää valppaina. En jaksa enää. Olemme hävinneet sodan, enkä jaksa enää piileskellä metsässä. Sota on hävitty vasta, kun mahtava keisari sanoo niin. Jos hän kerran on niin mahtava, miksei hän sitten saa lohikäärmettä sulattamaan lunta? Peltoni eivät ole 12 vuoteen nähneet vettä. Pystyykö keisari kastelemaan pellot hyvyydellään, kun sota on ohi? Nyt hiljaa. Puskassa on joku piilossa. Olkaa valmiina, ei mitään äkillisiä liikkeitä. Olette edelleen keisarillisen armeijan sotilaita. En minä näe mitään. Ehkä se oli vain jänis. Monta jänistä ja yli 1,5 metrisiä. Ja niillä on jousipyssyt. Käyttävätköhän ne niitä porkkanan metsästykseen? Hyvä vitsi! Meillä on täällä koko armeijan nuorin ja vitsikkäin upseeri. Olkaa valmiita, sotilaat. Sota ei ole vielä ohi. Ai! Seuratkaa minua ja taistelkaa kuin keisarilliset sotilaat. Tulkaa ottamaan kiinni! Haluan hänet elävänä! Älkää päästäkö häntä pakoon! Hyökätkää! Soturi ei jää odottamaan kuolemaa. Hän hakee sen. Ja niin siinä sitten kävi. Kapinalliset ottivat hänet vangiksi. Hänen sotilaansa olivat menneet. Mulan oli aivan yksi. Kukaan ei voinut häntä pelastaa. Tällä kertaa tarvittiin ihmettä, jotta hän pääsisi pakoon. Hei, sankari! Onkos tuo medaljonki tullut sankaruudesta? Jos joku kaatuu, hän jää siihen ikuisiksi ajoiksi. Ainakin siihen asti, kunnes sakaalit tulevat. Kirotut siat! Teillä ei ole sielua! Nouse senkin, lurjus! Vai haluatko, että piiskani auttaa
sinua! Siitä saat! Ja siitä! Jätä se vanha mies rauhaan! Senkin sika! Mitä? Kuka teistä nilviäisistä puhuu? Tämä pikku nilviäinen kohta nylkee sinut ja kierittää läskisi pölyssä. Hienoa! Löysin kiukkunilviäisen. Jätän sinut herkkupalaksi. Hakattuja nilviäisiä kiinalaisittain. Mitä nyt? Mitä sinä Lurjus haluat? Mulan oli eristettynä vankisellissä ja tunsi itsensä yksinäiseksi. Hän muisteli hyviä aikoja kotona perheensä kanssa. Synnyimme ja varjoiksi me tulemme. Juo teetä. Tarvitset paljon voimaa. Mutta isä, se on toivotonta. Olemme hävinneet sodan, etkä sinä ole täällä. Etsi Kiinan suurin puu. Siinä on sisäänkäynti lohikäärmeen maailmaan. Kaulallasi oleva medaljonki on perheemme taikasymboli. Lohikäärmeen vartijat. Saat käyttää sitä vain 5 kertaa. Hoita paha liikaa. Sillä olet kärsivän etelän ainoa apu. Lohikäärmeen tulee sulattaa Himalajan lumet. Hyvä. Otan sitten vähän teetä. Maaginen medaljonki. Hei kyyhkyset, mitä minä nyt teen? Pykää siitä! En mä ole mikään vapauden patsas! Paukset pulut! Hei! Takaisin pelkurit! Ai sekin tyhmät pulut! Painukaa hiiteen! Uskollinen hevoseni, sinä ilmeisesti tunnet tien. Niin, Kiinan suurin puu. Mitä minä nyt teen? Tämä ei takuulla ole mikään lohikäärmeen koti. Auts! Näin sinut senkin ruma otus. Luuletko, etten osaa kiivetä sinne? Jos kerran pääsin tänne ylös, sinun kiinni saamisesi ei ole mikään ongelma. Tule nyt esiin sieltä!
Mikäs tämä on? Jonkinlainen kuoppa. Auts! Sinäkö taas? Mitä sinä siellä teet? Alas nyt! Senkin pölkkypää! Palava järvi, eikä meillä ole venettä. Mutta meillä saattaa olla silta. Sinä siellä. Minä luulen, että tiedän, miten pääsemme pois täältä. Nopeammin, apina. En tiedä, kuinka kauan voin pidätellä niitä. Tarvitse pelätä liekkejä. Saatamme sen sijaan hukkua. Olemme kulkeneet läpi maan, selviytyneet tulesta ja nyt olemme veden vankeina. Tietenkin 4 elementtiä. Maa, tuli, vesi. Ilma, tietenkin. Se on seuraavaksi. Vesi nostaa meidät ilmaan. Jollemme pian keksi jotain, me hukumme. Nyt keksin. Medaljonki. Se voi auttaa meitä. Ole valmiina. Nyt sukelletaan syvälle. Thank you.
Olin oikeassa. Ilma tosiaan on se neljäs elementti. Hei, apina! Jos jäät siihen, et enää pääse ylös. Tule tänne, niin lämmitän sinua. No niin, sulan nyt. Risut loppuvat pian. Anna kun katson. Suuri puu. Maa, tuli, vesi, ilma. Maailmankaikkeuden voima. Ja lopulta lohikäärmeen koti, joka yhdistää nämä kaikki. Tämä on neljäs kerta, kun käytämme taikuutta. Nyt meillä on enää yksi kerta jäljellä. Hei, taikalintu! Kiva, kun tulit, mutta sinä et varmaan jaksa kantaa meitä molempia. Luuletko, että selviät siitä? Mitä tarkoitat? Et pysty? Ai, tarkoitatko, että sen täytyy jäädä tänne? Kiitos vaan, haikara. Ymmärrän, että et voi kantaa meitä molempia. Jopa taikuudellakin on rajansa. Mutta en voi jättää sitä. Siitä tulee pian jääkuutio, jos se jää tänne. Minun pitää keksiä jotain muuta. Tarvitsen jotkut siivet tai jotain vastaavaa. Toivotaan parasta. Enää ei voi perääntyä. Mitä te täällä teette? Tulitteko tänne asti leikkimään lumisotaa? Minun ei osu mikään. Olen tullut kirjoittamaan teidän tyhmät nimenne lumeen, koska siinä on kaikki, mitä teistä jää jäljelle. No, kuka tulee ensin? Lohikäärmeen merkki. Mitä tämä savu on? Laitetaan tästä vielä vähän sen lisää, niin pikku lohikäärme me nukkuu oikein hyvin, oikein pitkään. Sitten syödään.
varovasti. Emmehän me halua herättää lohikäärmeen. Hei, apina! Lohikäärme heräsi. Viedään se ulos. Hei, lahis! Herää! Mennään raikkaaseen ilmaan. Sinä tulet mukaan. Nyt loppui nukkuminen. Et ole pessyt naamaasi lumella vuosikausiin. Ne ovat antaneet sinulle oppiumia, jotta jatkaisit uniasi ja kansa kääntyisi hyvää keisaria vastaan. Himalajan lumet ovat kasautuneet, mutta et ole voinut muuttaa niitä vedeksi, elämäksi. Voi ei. Se nukahti uudestaan. Apina, tee jotain. Äkkiä. Tuollaista roskaa et ole voinut kuulla muualta kuin isältäsi. Se surkea mato. Se hänen tehtävänsä olikin madella keisarin edessä. Minä, Mulan, isäni suuren soturi Shamhuan tytär, olisin itsekin mieluummin matelia, jos sinä voitat sodan. Sinä olet hänen verta ja lihaa totisesti. Hänkin olisi voinut kulkea hameessa. Veri ei ole nais- eikä miespuolista. Se on vain punaista. Mutta sinun veresi on varmaan vihreä senkin ilkeä lisko. Kerron isällesi, kuinka kuolit. Mitä jos näyttäisit meille sitä vihreää vertasi? Et ikinä osu minuun. Siitä sait. Kerron hänelle myös, kuinka anelit armoa. Kukaan ei voi estää minua tulemasta keisariksi. Ei ainakaan sinun kaltaisesi, pikku nilkki. Kaikki tulevat ihailemaan minua, kun herätän lohikäärmeen sodan jälkeen. Kaikki sanovat, hän voitti sodan, koska hän lopetti kuivuuden. Hei, löysit medaljongin! Niin, hän löysi sinun ruman symbolisi. Ja nyt hän saa mennä apinoiden hautaan. Himalajan vuorille sulattamaan lunta ja lopettamaan kuivuuden. Vesi palasi janoiseen maahan. Sota oli ohi ja tarina Mulanista levisi ympäri Kiinaa. Suoritettuaan tehtävänsä lohikäärme lensi takaisin vuorille. Ja 12 pitkän vuoden jälkeen sai Mulan vihdoinkin palata kotiin.